Meillä lähtee tänään Harrin kanssa reikäpeli käyntiin Järvirannan kentällä. Ja samalla eka kerta kun pääsen pelaamaan tätä todella maukkaassa kunnossa olevaa kenttää tällä kaudella. Ihan silleen niin kuin virallisessa merkeissä. Ensimmäisen väylänä lato. Noin 70 metriä. Lippu on tuolla ladon takana. Harri lähtee vetää tuosta ladon kulma yli suoraan lipulle. Se on hyvä, jos on mitta kohdillaan. Mä en uskalla vetää tota linjaa, mä lähden vähän vasemmalle, koska on se punkkeri pahasti. Sitten vensteri. Se meni kyllä liikaa vasen. Okei. No nyt on Harrilla ihan mintis. Sehän lipus kiinni. No, onhan toi aika hyvä verrattuna tonne mun palloon. Kyllä se chipillä menee. Lyhyeksi jäi. Vähän duppas. Jätti mulle mahdollisuuden, mutta aika pitkä mulla on valmis se. Mulla on tommonen 5 metrinen. Ehkä. Seuraava väylä Ankkurilahti. Harri One Up. Tää on about saman mittainen, ehkä pikkusen, voisiko olla vähän pitempi. 75, 72. Pakko päästä aika pitkälle, tossa on nyt ongelmia matkan varrella, jos sinne jää. Se on ihan hyvä. Sitten ei otettu suoraan lipulla. Mä oon liian konservatiivinen. Meni hukkaa. Harrilla on vielä birdieputti tossa ja no tää on Harrille mennyt jo tää väylä. No niin, siitä taas paarikorttia. Mä oon 2 perässä. Seuraavaksi Vattu tai Mestarin silta. Menee kyllä vähän oikein. Ihan ok pelis. Nyt menee ihan lippuun kiinni. Ja lippuun kiinni on screenillä. Mulla on nyt pieni etu, mutta ei merkittävä. Tai no, mä pääsen vähän lähempään. Hei, täällä pitää korjailla jälkiäkin. Yes. Hyvä oli. Mene! Ai, ei vielä putattaa. Äskeinen reikä tasattiin. Harri 2 up. Oja näpy 45 metriä.
Vähän pitkä. Oho, se meni tonne pitkään heinään. Ai, ojaa. Siinä oli vähän tsäkä. Nyt mulle tuli pieni chanssi. Mulla on tosta noin 1,5 metriä. Tää pitäis melkein tehdä. Se on vähän pitkä. Okei. Pirkkua siis. Mitä tahansa, mutta ei vaan bunkkeri. Alas. Ihan Joo, toi mun lyönti, jos se olisi tippunut matolle, niin se olisi ollut ladossa sisällä, mutta nyt se jäi aika hyvin. Se jää bunkkeri. Kyllä, siellä se on. Täällä tarvitaan sua. Bunkkeri vaatii huollon. Hyvin lähti. Mulla on tossa 1,5 metriä Harrilla vähän pitempi kakkoslyönti. Tässä saat tuohon just ennen greenia avasi. Tuli aika hyvä. Siitä se rullaa. Oi! Se olisi voinut vaikka mennä. Jos kahdella. Oi saatana. Ei vittu. Tasoittava putti. Toi on tehtävissä. No niin, täyni tasa. Ja kaiken tämän harrastamisen mahdollistaa robotti nimeltä Vili. Olisikohan nyt holan? Harri Vanap. Tää saa muistaa vähän kovempaa tuo edellä. Ja ne vaan tuo vasempaan tahtoo mennä, mutta sieltä pääsee. Se on aika hyvä. Suunta on just. Jos oli mitta. Joo, toi oli Harrilla aika just mitassa ja no siellä se näkyykin greenillä, mutta kovalla kelillä niin se olisi varmaan kovan greenin aikaan niin ollut pitkä. Mutta nyt pelataan tällä virityksellä. Mutta greenit on kyllä mintis. Ei varmaan ikinä ollut tähän aikaan näin hienossa kunnossa tai niinku ollenkaan. Joo, Harrilla on pieni etu. Mä oon täällä greeni ulkopuolella ja Harri on tossa 3 metriä. Oli hieno. Se oli sinne. Mulla oli vielä paariin pelastettavana tommonen parimetrinen. Tie 112 metriä noiden tujien ylitte pitäisi saada.
Se jäi kyllä vähän lyhkäiseksi. Puolelle ojaa, niin siitä mulle aukeaa paikka. Mä luulen, että se on aika hyvä. Siellä näkyy pomppu. Tästähän näkyy lippukin jo mukavasti, 79 metriä. Mä pääsin putterihommiin, Harrilla tuli iso numero. Mä en tasoita vaan kavennan 1 väliä meillä lyönneissä. Tuo on raudus. Mä otin yhden kiinni, eli Harri ottaa yhdellä vielä. Se on aika hyvä. Menikö pitkäksi? Vähän pitkä. Tää on vaan joku 50 metriä, tässä ei kyllä ihan liiku ja saa lyödä. Olisiko se hyvä? Muusta vähän vauhtia pois vielä. Joo. Mä jäin näköjään vähän lyhyeksi. Harri taas meni pitkäksi. Se näkyy tuolla jossain riinin takana. En tiedä kumpi on parempi paikka olla, kumpikaan ei ole kauhean hyvä. Tuolta Harri melkein pitäisi saada tiputettua tuohon just ennen mattoa olevaan törmääseen. Se oli erittäin hyvä. Mut pitkälle se vaan tulee. Ei toi vielä annettu paari ole. No, tyytyväinen on, jos yhtään tuota paremmin pystyn pelaamaan. Ei ihan kaljulta. Nyt on hyvä, nyt on hyvä. Siinä on kaikenlaista matkan varrella. Se on sitten valmis. Ei ole mennyt, mutta valmis se oli. Ei voi vetää noin lyhyttä ohi. En ole jänikset kyllä pelkää mitään. Tuolla on meidän lemmikki. Koppi. Simo, siellä on koppi. Mulla saattoi mennä ojaa. Katsotaan miten käy. Se on ainakin pelissä, se on lyhyt. Mut pelissä. Tuolla en mä mikään ojaa mennyt. Mä päässyt jo screenille. Se vaan ei pomppinut. Ja 2,5 metriä. Se on aika hyvä. Aika hyvä. Okei, saatu. Kiitos. Harrilla tasoitus. Putti, tällä tasataan reikä. Ei! Ei se kääntänyt. Se ihan vähän käänti, mutta ei noin paljon. Tänne vanap. Metsäväylä. Se on hyvän näköinen lyönti.
Lipusta oikealle ei pomppuja, mutta se on niin pehmeä, että se ei välttämättä kerro mitään. No se on kyllä niin kylkimyyryä, että... Ja ihan täydellinen. Ei, tai voi olla, että meni puska. Eikö se pomppi tossa? Ei. Mä tulin alas tossa just lipun mitassa ja mä oon valunut tonne alle. Ja tuoltahan ei saa pelaa. Sieltä tulee vapaa droppi. Harri tuli backspinnillä metrin taaksepäin. Ja ihan ok pirkkupaikassa. On sitten tietenkin matkaa aika paljon. Mä joudun jatkaa kiven tolta puolelta lipun linjassa. Eli dropin jälkeen mun pallo on lähempänä lippua kuin Harrin pallo, niin reikäpelimeiningillä Harri aloittaa tää. No se saa varmaan se on annettu. Mikä se on maalavalinta? En mä oikein tiedä. Ehkä mä kokeilen tässä nyt kun kisoja varten, niin mä lähden kokeilemaan niitä tosta yli. Mikä ei ehkä ole järkevää, mutta sellainen kärkikynä tosta yli. Sitten tietää. Siinä menetti reilu. Se on tasa. 6 kierto seuraavaksi. Ja. Sitten on iso koira. 1 ja 2. Pelataan ne molemmat tähän settiin. Elikkä 3 väylää. Tilanne tasa. Kun on 6 nurin, niin kierretään noita koivuja. Jota on tuolla, mutta about sama idea. Parnelonen. Se on oikein hyvä. Vanhaan 6 se olisi ehkä jäänyt. Se oli hieno. Mä en lähde kyllä ihan noin rohkeasti. Sillä 10 metrillä mitä saavuttaa tuolla. Niin... No, en tiedä. Katsotaan mitä tulee. Tietenkään tuolta kai pukki. Varmaan hyvä. On kyllä aika hyväs. Harri on kyllä aika hyvässä paikkaa. 6 kierrolla se ei olisi ollut mahdollista, mutta niin 6 ei ole välillä enää kuin noin. Noihan tullaan helposti ylitte, mutta niin, nyt kun kierretään koivuja, niin se on mahdollista. Mulla on täältä vähän pitempi, mutta kivi on pahasti edessä. Just ennen kiveä tohon noin, että lähtee vaan valuu. Kive oikealta puolelta. Valuttelu. Vähän liikaa kiveä. Oi. No. Mä ajattelin, että ne saa aina. Se on aika jees. No ihan lipun mitta. Mene! Yes! Oi. Oli paljon kova. Pitempi sulla nyt toi sun putti. Elikkä mulle tuli. Ei olisi uskonut ennen tätä kakkoslyöntiä. Antaa palaa. Iso koira 1. Ehkä 120 metriä. Tää pitää vähän taittaa roolle tonne vasemmalle. Mattogriinille siis pelataan. No se on kyllä hyvä. Se ainakin. Ei osunut kehenkään. On maailma. No. Tommosta. Olepa punkki. No, ihan ok.
Oi, nyt lähti vähän kovahko. Jäi sieltä vielä matka. Juokse, juokse, juokse. Onko ihan melkoisia puttia? Se oli muuten siinä. Reikäpeli oli siinä. Ei itse asiassa, sulla on vielä tasoittava lyönti siinä. Joo, totta. Sori, mä olin. Eikä tää pitää tehdä, niin peli jatkuu. Oi, se kävi. Se kävi. Hyvä on. Aika hyvin. Kiitos. Aika hyvin. 2-1. Tuli liian kova vauhti.